Arvorannekellojen keräily kiinnostaa yhä useampia ja harrastus on ollut viime vuosina nosteessa. Kiinnostus näkyy huutokaupoissa ja niiden hinnoissa. Millainen sijoitus arvorannekello on? Ja kuinka paljon kellojen arvojen odotetaan nousevan? Kellokonttorin yrittäjä Sami Astala on toiminut alalla päätoimisesti jo 7 vuoden ajan. Käytettyjen markkina niin se on kasvanut kyllä ihan selkeästi tässä viimeisen 7, 8, 9 vuoden aikana. Et silloin kun mekin aloitettiin, niin ei juuri kauhean montaa käytettyjä myyjää ollut. Ja nyt sitten tänä aikana, kun me ollaan tätä tehty, niin kyllä määrä on kasvanut ihan reilusti. Eli meillä on nyt tässä nyt sanotaan noin 5 tonnin tai alle hintaluokassa. Eli oikeanpuoleisena on Tag Heuerin Carrera, kronograafi, klassikkokello. Sitten Omegalta Seamaster-sarjan Planet Ocean, keraaminen taulu, keraaminen bezel, myöskin tosi suosittu kello. Ja sitten tässä vasemmalla on Panerain, niin varsinaisen sukelluskellomallistosta, niin titaanikuorinen Panerai Reffi 25. Vaikkei tietäisi kelloista mitään, on varmasti nähnyt Rolexin ikonisen kruunumerkin sponsoroimassa urheilua tai jonkun tunnetun artistin ranteessa. Sveitsiläinen Rolex on statussymboli, mutta samalla myös hyvä sijoitus. Rolexilta menee eniten, no kyllä kysytäänkin, eniten teräksisiä sporttimalleja, eli lähtökohtaisesti silloin puhutaan Submarinereista, GMT Masterista, Daytonasta, tämän tyyppisistä malleista. Ja niissähän on myöskin preemio, koska kysyntä on kova, saatavuus heikko, niin ne menee sitten yli listahinnan ne kellot. Ja jos katsotaan viimeisten vuosien hintakehitystä, niin esimerkiksi no ajatellaan vaikka Rolexin GMT Masteria teräksestä, vähän vanhempi malli, vaikka sanotaan nyt 20 vuotta vanha tässä vaiheessa, niin me myytiin niitä 5 vuotta takaperin 5,5 tonnia karkeasti. Ja nyt sitten kun tietyt Rolex-malleissa on aika vahva hype, kysyntää paljon, niiden hinta on noussut siten, että tällä hetkellä sen kellon hinta on noin 11 000. Mikä siihen vaikuttaa, niin on tosiaan se kysyntä. Tietenkin mallihan, kello on ihan sama, että koska se on käytetty kello ja tietty malli, niin siinä ei tapahdu mitään muutoksia. Arvon nousua ei kellojen kohdalla voi taata, mutta tietyissä merkeissä se on todennäköistä. Monihan meiltäkin kysyy, että saanko mä tästä sitten enemmän, kun mä myyn tämän, niin sellaistahan ei tietenkään voi taata. Että voidaan vaan katsoa tietysti niin kuin trendejä taaksepäin ja 5 vuoden trendejä, jos katsoo, niin on aika helppo sanoa, että jos sulla on Rolexin teräksisiä sporttimalleja, AP:n, Royal Oakin, oikeastaan mitä tahansa Royal Oakia, on se sitten terästä, kultaa tai mitä vaan, Patek Philippen, Aquanaut, Nautilus-sarjaa tai sitten just Richard Mille niitä ultrakalliita vehkeitä, niin käytännössä voi kyllä sanoa, että jos ei mitään ihan dramaattista tapahdu, niin 2 vuotta jos pitää, niin vähintään omat saa pois todennäköisesti vähän enemmän kuin mitä siitä on maksanut. Et vaikka moni miettii sitä hintaa ja tai niin kuin arvon säilymistä kautta arvon nousua, niin kyllä me sanotaan aina, että se on, niin kuin, se on toissijainen juttu loppukädessä. Et ensisijaisesti pitää ostaa semmoinen kello, mikä kiinnostaa itseä ja mistä pitää. Mutta pääosin voi sanoa, että käytetyn arvokellon ostaminen on silleen niin kuin fiksu juttu. Että sen arvo säilyy kyllä. Tänä aamuna just kollegan kanssa keskusteltu Audemars Piguet 36-millinen Royal Oak. Muistan hyvin, mä ostin itse sellaisen vaimolle. Siitä on nyt varmaan, koska siitä 7-8 vuotta aikaa. Ja se maksoi silloin, okei, se oli silti hyvä diili, mutta maksoi silloin 4,5 tonnia. Ja nyt tässä just selviteltiin, että miten saataisiin asiakkaalle vastaava kello. Niin sen hinta tällä hetkellä on hyvässä kunnossa noin 20 000. Että aika kova arvon nousu niin kuin suhteellisen lyhyessä ajassa kuitenkin. No niin, sitten hintaluokka 5 tonnista 10 tonniin. Löytyy Cartierin, Calibre de Cartier-sarjan kello, teräskultamalli eli bezel. Bezel on sitten punakultaa, tosi hieno peli myöskin. Sitten klassikko Rolex-puolelta, eli Datejust, vähän isommassa koossa, 41 mm, anteeksi. Teräskuori, valkokultainen bezel, sininen taulu. Ja sitten Vacheron Constantinin Overseas Chronography. Kellomalleja on monia, mutta muutama ikoninen malli nousee kelloharrastajien listoissa esille. Vuonna 1945 julkaistu Rolex Datejust oli ensimmäinen numeropäivyrillä varustettu automaattirannekello.
Näyttelijä Paul Newmanin tunnetuksi tekemä Rolex 6239 maksoi ilmestyessään vain muutamia satoja dollareita ja se huutokaupattiin vuonna 2017 yli 15 miljoonalla eurolla. Omegan Speedmaster oli NASAn testaamista kelloista ainut, joka läpäisi tyhjiötestin, ja vuonna 1969 ensimmäisellä kuulennolla kaikki kolme astronauttia olivat varustettuja sillä. Myös Kekkosen tiedetään olleen kellomiehiä ja omistaneen Speedmasterin, jonka hän kuitenkin lahjoitti toimittaja Maarit Tyrkölle 70-luvulla. JLC Reverso on kellomaailman tunnetuimpia klassikoita. 1930-luvulla Intiassa hevospuoloa pelanneet brittiupseerit toivoivat kelloa, jonka lasi kestäisi pelissä syntyvät kolhut. Reverso ratkaisi tämän ongelman. Mekanismi mahdollisti kellokuoren kääntämisen ympäri, ja tällä tavalla lasi oli suojassa iskuilta. Samalla monet koristelivat kääntyvän kellokuoren takakannen. Toisin kuin monet muut kellovalmistajat, Audemars Piguet on vieläkin itsenäinen perheyritys, ja yksi sen suosituimmista malleista on vuonna 1972 Kentan suunnittelema Royal Oak. Kello on nimetty Britannian kuninkaallisen laivaston taistelulaivan mukaan ja saanut inspiraationsa perinteisestä sukelluskypäristä, joissa on ollut paljaat ruuvipäät ja ainutlaatuinen kotelomalli. Toinen Kentan suunnittelema kello on Patek Philippe Nautilus, joka on yksi halutuimmista teräksisistä urheilukelloista. Valtuutetuilla jälleenmyyjillä sen odotusaika on keskimäärin noin 10 vuotta. Kun Nautilus-kello maksaa liikkeessä noin 30 000 euroa, niin jälkimarkkinoilla sen arvo voi olla jopa 80 000 euroa, eli jotkut maksavat kellosta siis yli kaksinkertaisen hinnan. Zenitin vuonna 1969 julkaisema El Premier-malli oli maailman ensimmäisiä automaattisia kronografiakelloja, eli kello, joka on varustettu ajanottotoiminnoilla. Toisen maailmansodan aikaan vuonna 1942 Breitling esitteli kuuluisan Chronomat-mallin, jonka jälkeen siitä tuli erityisesti lentäjien suosima merkki. Vuonna 1952 Breitling toi Navitimerin markkinoille. Se oli lentäjille suunniteltu ja kellotaulussa keskityttiin helpottamaan ilmailuun liittyvien ominaisuuksien lukemista. Vuonna 1961 Breitling tuotti Navitimer-kellon astronautti Scott Carpenterille ja kellossa on 24 tunnin näyttö, eli tuntiviisari kiertää kellotaulun ainoastaan yhden kerran vuorokaudessa. Cartier valmisti vuonna 1904 rannekellon ystävälleen brasilialaiselle seikkailijalentäjä Alberto Santos Dumontille, jonka mukaan taskukellot olivat lennettäessä hankalia käyttää ja samalla myös epäluotettavia. Ensimmäisen maailmansodan panssarivaunusta innoituksensa saanut tank-malli julkaistiin vuonna 1917 ja kello on sittemmin nähty muun muassa Muhammad Alilla ja Dianan ranteessa. Kellontekijä Jack Hoyer ymmärsi tuotesijoittelun merkityksen jo vuonna 1971, kun Steve McQueen käytti Monacon 1133B-mallia näytellessään Le Mans-elokuvassa. Tuohon aikaan Monaco oli historian ensimmäinen neliön muotoinen ja vesitiivis rannekello, johon oli sovitettu automaattikronografiakoneisto. Alun perin toisen maailmansodan vedenalaiseen käyttöön suunnitellut Panerai-kellot tunnetaan ainutlaatuisesta luotettavuudestaan. Tunnistettavan muodon omaavan Luminor-mallin tunnistaa jo kaukaa Paneraiksi. Arvokkain kello, mitä me ollaan myyty tässä vaiheessa, on sellainen Richard Millen NTPT-hiilikuitu Krono. Se oli 275 000. Myytiin ihan Suomeen. Eli kyllä täältä löytyy kelloista kiinnostuneita ihmisiä, jotka on valmiit satsaamaan niihin ihan merkittäviä summia. Suurinta osaa luksuskelloista yhdistää niiden alkuperämaa, eli Sveitsi. Sveitsi tuottaa 95% maailman luksuskelloista, ja rannekellot ovatkin Sveitsin kolmanneksi tärkein vientituote. The Verge kertoi viime vuonna, että pelkästään Applen älykelloja myydään nykyään enemmän kuin kaikkia perinteisiä sveitsiläiskelloja yhteensä. Miten älykellot muuttavat mekaanisten kellojen markkinaa? Monesti meiltä on kysytty, asiakkaat kysyvät, että no miltä näyttää, että kun nyt on tullut älykello, Apple Watchia ja kaikkea muuta, että dyykkaako tästä nyt sitten mekaanisen kellon markkina, niin mun mielestäni ei, eikä myöskään ole mitään, jos puhutaan arvokelloista, niin mitään osviittaa sellaisesta ei ole. Päinvastoin vaan hyvä asia, että on olemassa näitä älykelloja, koska on paljon ihmisiä, jotka ei ole tottuneet käyttää kelloa, ei käytä kelloa lainkaan, niin sitten hommaa jonkun Apple Watchin tai vastaavan ja tottuu siihen, että ranteessa on jotakin. Ja sitten kun sitä on vähän aikaa käytetty ja todennut, että tätä tarvii latailla vähän turhan tiiviisti ja ei tämä nyt ehkä ihan kuitenkaan ole sit se, mitä tässä halutaan niin pidemmässä juoksussa, niin sitten
tullaankin ostaa ihan kunnon kello siinä vaiheessa. Et kyllä tämä menee ehkä vähän semmoisen porttiteorian kautta, niin mitä me ollaan myöskin huomattu tässä ihan selkeästi. Et meillä on tullut uusia asiakkaita, jotka on tullut Apple Watch ranteessa ja sanoneet, että tämä on ihan jees, mutta niin kun, nyt mä ehkä halusin kuitenkin sitten oikean kellon. Et mun mielestäni ehdottomasti hyvä juttu, että niin kun älykelloja on tullut ja porukka ostaa ja käyttää niitä. Ja on meillä asiakkaita, jotka sitten, joilla on paljon mekaanisia kelloja, mutta sitten on myöskin älykelloja, että niillä on ihan oma käyttötarkoituksensa kyllä. Viimeisen 7 vuoden aikana kelloharrastajien yhteisö on kasvanut moninkertaiseksi. Facebookin kelloharrastajat-ryhmässä on jo 25 000 jäsentä, kun heitä oli vielä vuonna 2013 vain muutama sata. Markkinat ovat kasvaneet nopeasti ja kasvuun liittyy omat riskinsä. Markkinoilla on tosi paljon väärennettyjä kelloja. Totta kai ne on nimenomaan just niistä suosituimmista malleista, koska niissä liikkuu eniten rahaa. Eli tosi varovainen saa olla, ja vaikka esimerkiksi Rolexeista niin löytyy paljon niin kuin todella hyviä kopioita, ja ne koneistot on kloonikoneistoja, että ne ei ole enää sellaisia, että ne on jotain, jos avaa takakannen, niin jos ei tiedä mitä katsoo, niin voi helposti mennä lankaan, koska ne ei ole tosiaan mitään sellaisia niin kuin epämääräisiä Kiinakopioita, Kiinakoneistoja, vaan ne on ihan kloonikoneistoja. Sitten kun siinä vaiheessa, kun tietää mitä katsoo, niin niissä on tiettyjä juttuja, mistä ne jää niin kuin ihan sekunnissa tai kahdessa kiinni meille. Mutta jos ei ole asiantuntija, niin se menee kyllä läpi valitettavasti, että feikit on tosi hyviä nykyisin jo. Koska niin kuin mekin monesti sanotaan asiakkaalle, että jos joku kellon markkina-arvo on 10 000, niin kukaan kauppias ei myy sitä hyvää hyvyyttään sulle 8 000. Koska ei siinä ole mitään järkeä, koska silloin markkinahinta ja se on sitten 10 000, jos se on kunnossa, niin se menee sillä se kello kyllä. Että tavallaan sellaista niin kuin hyvän tekeväisyyttä, vaikka italialaiset myyjältä on aika turha odottaa, että siihen 2 000 halvempaan hintaan on aina joku syy. Että se on ihan selvä asia. Eli tästä nyt kaikki on päälle 30 000. Eli oikealla punakultainen Royal Oak, 41 mm klassikkomalli. Sitten keskellä on AP:n Millenarisarjan kello hiilikuitukuorella. Ja sitten vasemmalla Nautilus, eli Patekin klassikkomalli. Siinä on vuosikalenteri ja sitten kuun kiertoa. Rannekellot ovat kehittyneet kauaksi alkuperäisestä ajatuksestaan, eli ajan mittaamisesta. Niistä on tullut koruja, jotka heijastavat kantajansa asemaa. Tilaa Helsingin Sanomien YouTube-kanava ja osallistu keskusteluun.